Heippa! Tervetuloa Kaunistupen kanavalle. Mun nimi on Makeup Pirita. Ja mä ajattelin, että mulla on tässä edessä muutamia mun talven suosikkia. Tässä on muutama huulipuna, sitten muutama silmärajauskynä ja sitten muutama kynsilakka. Eli ihan otin kolme tällaista tuoteperhettä. Ja aloitetaan huulipunasta, koska se on tässä mullakin nyt huulilla. Mulla on Avonin, tää on Perfect Reds-sarjan huulipuna. Ja tää on aivan ihana tällainen klassinen puna. Tosiaan mulla on se huulillakin, mutta tuossa on vielä tuo kädellä ehkä näkyy vähän paremmin tuo. Ja näitä on eri sävyjä. Mulla on Red 2000, eli Red 2000. Ja on todella klassinen ja erittäin mukavan tuntune huulilla, että on kosteuttava ja ei kuivata. Ja pysyvyys on aika hyvä myöskin. Ja toinen Avonin punista on tällainen mattapintainen. Tässä on ihana mattapintainen tämä purkkikin, missä tämä on. Ja tämä on Perry Blast nimeltään. Ja tämä on sitten vähän tummanpunaisempi ja tosiaan ihan mattapintainen. Ja tämä oli, Avonin mattapunat oli jossain naistenlehdessä rankattu myöskin parhaaksi. Eli ne on erittäin mukavia huulilla, kaikki Avonin punat. Ja mattapintainen on sellainen, jos haluaa vähän jotain erilaista, että ei ole niin kuin klassisen vähän kiiltävät punaiset huulet, niin sitten ehdottomasti tuollainen mattainen huulipuna niin on tosi kiva vaihtoehto. Sitten mun omia suosikkia on ihan rajauskynät ja niistä nimenomaan tällaiset niin kuin geelikynät. Eli mulla on tämä toinen on Essensen Gel Eye Pencil ja Waterproof eli vedenkestävä. Ja Avonilta löytyy Supersock Gel Eyeliner myöskin. Ja nämä on niin vaan jotenkin helppoja. Näistä tulee mustaa, nopsaa helposti, liukuvasti. Ja nämä myöskin pysyy äärettömän hyvin. Ja saa kapeaa ja leveää raitaa silmään, että kummasta vaan tykkää, niin nämä on ihan mun ehdottomia suosikkia olleet jo ainakin 5 vuotta. Sitten näitä kynsilakkoja. Eli näistäkin mulla löytyy Avonin Perfect Reds-sarjasta punainen kynsilakka. Tän sävyn nimi oli Royal Red. Ja tää on ihan taas tällainen niin kuin peruspunainen, tosi kiva jouluksi. Ja mä tykkään itse, että jos on punaista kynsilakkaa, että sitten on niin kuin lyhyemmät kynnet, sellaiset niin kuin tyylikkään klassiset, ihan vähän niin kuin pyöristetty reuna, niin mä tykkään siitä. Se on mun oma mielipide, että se on niin kuin tosi kaunis ja sellainen klassisen kaunis, aina varma valinta. Ja toinen Avonin lakka on sitten vähän tällainen tummasävyisempi. Tän nimi on Wicked. Mä en ole ihan varma, saako tätä enää, mutta Avonilla on kyllä lakkoja. Ja varmasti muista niin kun tuotemerkeiltä löytyy myöskin, mutta tää on vaan niin jotenkin kaunis. Mä en ole mistään löytänyt ihan tismalleen samanlaista. Tässä on vähän tuollaista helmiäistä. Silti tää on niin kun tumma, tällainen rusehtavan viininpunainen. Mä en osaa oikein selittää, mutta tää on vaan niin kaunis sävy ja tuo nimi Wickedkin on tosi kiva. Ja sitten viimeisenä, että saadaan vähän muitakin tuotemerkkejä, että tosiaan Lumenaltakin löytyy tosi kauniita. Mä oon löytänyt, tämän nimi oli tuo Talven Lumoa, Winter Joy. Niin aivan ihana tällainen, niin kun, tätä taas ei osaa selittää, mutta toivottavasti se näkyy kameralla. Vähän tuollan, aika tumma luumu ehkä. Ja tosi kaunis sävy niin kun Suomen talveen. Tällainen vähän synkkä ja kuitenkin tällainen niin kuin tyylikäs, kaunis sävy. Siinä oli mun suosikkeja, ihan muutamia. Mulla on monta muutakin, mutta niistä sitten ehkä enemmän ensi kerralla. Kiitos kun katsoitte videon ja hauskaa talven jatkoa kaikille. Nähdään seuraavassa videossa. Heippa!